No niin, lähdin kävelemään postilaatikolle. Tässä maaliskuussa, nyt ollaan näitä maaliskuun viimeisiä päiviä, niin on 3 viikkoa ollut niin kuin vähän sairaslistalla. Nyt viikko suunnilleen ollut normiolo. Hyvä lähtee vähän kävelylle ja hakee postia. Katsoo, onko postissa mitään. Tie on osittain, että meidän tie, mistä on aurattu, niin on sulannut. Mutta muuten, näkeekö tästä, muuten on lunta kyllä maastossa ihan hyvin. Oliko se virallinen mittari, Kiutakönkään mittari, sehän on se meidän lähi, missä mitataan. Niin oliko siellä semmoinen 30 senttiä lunta. Mutta varmaan nollassa on asteet, että mitä helleaaltoa ei ole vielä. No niin, saavuttiin postilaatikoille. Katsotaanpa, onko perjantaina tullut jotain postia. Ei oo mitään postia. Ihan on tyhjää päin täys. No, tuli vähän hyvä kävelylenkki kuitenkin. Ihanaa nyt, kun on ensimmäistä kertaa tämmöiset kevyemmät kengät jalassa. Talven jälkeen talvikenkiä saanut pitää. Nämä on tämmöiset Sarvan piikkipohjaiset lenkkarit. Onko nämä sitten suunnistus- tai maastokengiksi tarkoitettu, mutta nämä on tosi hyvät tämmöisellä liukkaalla kelillä. Esikasvatukset sai nyt jatkoa. Tänään piti olla tämmöinen hyvä tomaattien istutuspäivä, eli 28.3. Ja laitoin nyt tällä hetkellä sitten noin 10-11 eri lajiketta. Ja laitoin sitten 3 kappaletta aina samaan, koska jos ei kaikki sitten idää. Et pitää vielä huomenna käydä tuota varastoa läpi ja vähän laskea, että mihinkä ne tulee. Osa tulee tuommoisiin ruukkuihin ja osa tulee kasvihuoneeseen niihin kasvilaatikoihin. Ja sitten rohkeasti ajattelin kokeilla tällä kertaa taas tuonne avomaalle, kasvimaalle. Ei koskaan ennen onnistunut, mutta koitetaanpa taas. Ikkunakurkut kylvin helmikuun lopussa, eli siitä on nyt 5 viikkoa aikaa ja hyvin on lähteneet kasvamaan. Ja kiipeilevät mukavasti. Ne on tässä kasvilampun alla. Ja nyt voi katsoa sitten jo siellä oli tuolla. On 1 kukkanen. Ja sitten oli jossain tuollakin on kukkanen. Siellä on toinen kukkanen. Ja alku. Ja tuossa on toinen kans pikkuinen alku. Että mukavastihan ne sieltä lähti tulemaan. Ensimmäisiin lehtiin tuli vähän tämmöistä kuivaa. En tiedä mistä johtuu, mutta uudet lehdet on kaikki nyt ihan hyviä. Ja tuossakin on tulossa
tarkentaako se siinä? Tämä on mukava näky. Tomaatit kylvin 4 päivää sitten ja onneksi rupesin nyt katsomaan, koska täällähän on tapahtunut jo kasvua. Siinä on Naranjassa kaikki 3 tullut. Blackrimistä ei ole vielä näkyvissä. Sitten on Meivei, siellä on 1 kappale. Sitten tullaan tänne toiseen riveihin. Täällä on Vilma 1 kappale. Sitten on Mongolian Dwarf varmaan 3 kappaletta. Ja Orange Hat 2 kappaletta. Sitten on vanha perinnelaji Kallio 3 kappaletta. Evakosta ei ole vielä näkyviä. Ja sitten tuo Orange Dream 2 kappaletta. Ja sitten Savitaipale, mikä on se vanha suomalainen lajike. Siellä se on vähän hitaampi. Ja sitten Vienan Karjala 1 kappale. Että tosi hyvin. Ja terveiset myös Sailalle. Että hyvin itävät 4 päivässä. Siinä on pyy ollut kiepissä. Ja melko pitkään, kun on paskonut noin paljon. Miten se on mahdollista? No, tässä on pyytä tässä ryteikössä aina. Mua sanoi koulussa rehtori, mikä oli myös meidän äidinkielen opettajana, niin sanoi mua aina, että Pyymirja. Niin, se on ihan oikein. Tänä päivänä jos opettaja sanoo Pyymirja, niin kama se joutuu vankilaan siitä. Sillä oli kaikilla, se oli miesopettaja, sillä oli kaikille ja se antoi sellaiset lempinimet. Joo, se oli ennen normaalia ihan oikein. Se nykyään enää käy. Tässä on tämä etelärinne ihan sula niin kuin näkyy. Eihän siinä tietenkään ole niin paljon lunta ollutkaan. Ja sitten kun tullaan tähän alas notkolle, missä tie kulkee ja joku on ajanut kelkalla, niin täällähän se on vielä 40 senttiä lunta. Sitten ihan heti ajalla. Tämä on se meidän oma tie, mikä menee lyhyimmillään tuonne Käylään. Mutta tähän nyt ei voi käyttää kuin kesällä. Aika rohkea. Tuossa on aika heikkoja kohtia, kun siinä on tuo kavennus. Muistas, kun meillä oli ne kerran ihan talvella oli ne verkot siellä ja yhtäkkiä huomattiin, että siinä oli ihan sulakohta siinä. Joo, ja kaikki. Joo, sä vaan ajoit ja ajoit. Joo, koko ikänsä täällä ollut. Rantapolku. On se ihana, kun on tämmöinen vihreätä, näkee, että maassa on vihreätä ja voi tämmöisellä pehmeällä alustalla kulkea. On ihan mahtavaa. Täällä on väsähtänyt kulkuri. No. Onko märkä? Ei, tää on ihan kuiva ja hyvä. Vähän tuulee ja etelä rinne tässä suunnilleen. Tää on kauttaaltaan sulaa ja tää on ihan kuiva, ei tässä kastu.
On hyvä levätä tässä hetken. Ois makkarat mukana tehtäis tulee ja paistettaisiin makkarat. Mikä himo se on aina kun mettässä, niin tulee makkara mieleen. Eikö se ole suomalaisen perussyntys? Niin, no ei mulla kyllä. Makkara pitää paistaa. Ei mulla kyllä aina tuu. Ei no. Oletko suomalainen niin paljon kuin minä? Olenpa. Ai jaa. Sinähän sä oot enemmän. Skandinaavi. Okei, no kyllä ne vikingitkin paistoi makkaraa. Niin. Sinne se myrmeli pahtaa polkua pitkin menemään. Kyllä nyt on hyvä kävellä, kun ei ole enää tässä lunta. Mutta järvihän on täysin jäässä vielä tietysti. Tuosta voisi vaikka autolla ajaa yli. Ja ei ole ranta vielä sula. Mutta tämä koko etelärinne tässä on ihan sula. Nyt pitää lähteä perään, ettei eksy tänne yksin. Tänään on maaliskuun viimeinen päivä ja ajattelin kylvää tänään ensimmäiset yrtit. Eli tässä mulla on tämmönen basilika ja tässä ei ole sen kummempaa lajikkeen nimeä. Siinä lukee vaan, että makea ja 500 siementä, että pitäisi riittää. Tää on tämmönen vähän niin kuin tämmönen isolehtisempi, pyöreälehtisempi. Ja sitten mulla on toinen basilika, mikä on tämmönen vähän suippolehtinen, vähän eri mallinen. Niin sitä laitan kanssa. Sitten on oreganoa, sitähän pitää aina laittaa. Vaikka jotenkin se on huonommin kasvanut, vähän silleen kituliaasti. Et en mä tiedä, onko ollut vääränlainen multa. Että täytyy nyt koittaa erilaisella mullalla. Ja tää on kreikkalainen oregano ja tässä on 1500 siementä, että pitäisi kyllä riittää. Toisaalta ne on niin pieniä ne siemenet, että niitä menee helposti vähän liikaakin purkkeihin. Ja sitten kolmantena on sitruuna melissa. Ja tässä on siemeniä, 125 siementä tässä. Ja sitten mulla on yksi semmonen anis-iiso, mikä on 2024 kylvetty. Ja se on ruukussa. Ja se on nyt koko talven ollut semmoisessa tosi viileässä huoneessa ilman vettä ja mitään hoitoa. Ja mä siirsin sen nyt aurinkoon ja pari päivää kastelin sitä, niin sieltähän alkoi nousta sitten uutta. Eli se on monivuotinen. Että hyvä näin. Ja nyt sitten vaan multaa ala laittaa astioihin. Violani yrtti multaa nyt kokeilen, että jos se nyt vähän kasvaisivat vähän paremmin.
sitten tulee ihan älyttömästi. Nämä kaikkihan on semmosia, että ne kylvetään ihan melkein pintaan. Vähän voi laittaa multaa päälle, mutta ei välttämättä tarvitse laittaa. Ja suihkuttelemalla sitten kastellaan. Myöhemmin sitten varmaan hyvä alta kastella. Ja sitten ne itävalossa, että yleensä laitetaan aina pimeiseen, niin nämä sitten itävalossa. Laitan nyt ihan muutamia tähän ja katsotaan sitten mitenkä itää ja sittenhän sitä voi lisätä ja varsinkin sitten kun koulii, niin sittenhän sitä tietää paljonko niitä on. Noin. Monena vuonna mä oon laittanut ihan liian paljon ja ehkä liian syväänkin. Ja saa nähdä nyt, kun on tuo yrtti multa, niin auttaako sekin sitten. Se pitäisi hyvin nyt sitten sulkea seuraavaa käyttökertaa varten. Täällä on hauskat täällä. Johnsonin paketeissa on aina tää tämmönen, lähteekö irti, merkki mukana. Mikä saa tietenkin päiväyksen ja ne. Ja mä oon yleensä näitä laittanut, mutta tässä vaiheessa sen nyt voi hyvin laittaa siihen näköisälle. Täällä ei olekaan mitään pikkupussia, vaan ne solahtaa sieltä sitten suoraan. Nehän voisi tietenkin laittaa johonkin tuommoisen jauhon joukkoon ja sillä lailla sitten kylvää ne. Mutta laitetaan nyt näin. Porkkanat mä oon usein laittanut jonkun riisin tai jauhojoukkoon. Niin se auttaa paljon. Sitä voi paljon reilummalla kädellä sitten laittaa niitä. No niin, siinä olisi sitten nuo basilikat laitettu. Sitten laitetaan noita oreganoa ja tuota. Oreganolla olikin kanssa tämä Johnsonilla tämä merkkitikku. Laitetaan se tuohon, vaikka me tuohon nyt kirjoitinkin sitten. Täällä on kanssa tää. Täällä niin tuntuu, että ei ole mitään sisällä. Tuoksu on kyllä hyvä. Ja täällä tosiaan pitäisi olla, en tiedä näkyykö, tuskin näkyy, mutta pitäisi olla 1500 siementä. En rupea, ai että nämä on pieniä, nämä on kyllä ihan surkea pieniä. Siemeniä on varmaan 500. Kerran kaupassa ostin jotain siemeniä ja sitten siinä kassalla rupesin katsomaan, kun tuntui ihan siis ohkaiselta se pussi. Ja vein sinne kassaneidille ja sanoin, että mun täytyy kyllä mennä vaihtaa, että täällä ei ole kyllä mitään sisällä. Ja eihän siellä ollut mitään sisällä. Tämä on aika erikoista. No, sattuuhan sitä
Koneillekin vahinkoja. Ollut mitään sisällä. Tämä on aika erikoista. No, sattuuhan sitä. Koneillekin vahinkoja. Laitetaan se tuonne talteen. Ja sitten oli tää sitruunamelissa oli. No niin, nyt on kaikki laitettu ja sitä täytyy vähän suihkuttaa ja miettiä laittaako siihen mitään päälle, mutta muovit ainakin riitetyt muovit sitten ja sitten löytää semmoinen mukava lämmin paikka, mikä tulee valoa. Tämmöiset tällä kertaa. Täältä on hirvi tullut ja tässä se on syönyt. Niin se on kävellyt sitä reunaa. Se on tässä, se on kävellyt ihan rauhassa lyhkäisin askelin ja tässä näkee miten se on syönyt näitä silmuja näistä puskista. Mm. Ja sit se on mennyt tuonne. Ja on hirvet lähtenyt liikenteeseen, kun lumet on laskenut näin paljon, niin nyt on hyvä jo kävellä ja hakea uusia ruokinta-alueita. Tästä ei ole pitkä aika, kun se on tästä mennyt, ehkä eilen. Mm.